Muistan vuosia sitten, kun oli kiire ja olin menossa pankkiautomaatille ja nopeasti näpsytin ne tunnusnumerot. Jäin odottamaan, että raha tulisi nopeasti, niin siihen monituriin tuli teksti. Odota hetki, tapahtumaasi käsitellään. Vaikeita ihmisen elämässä on usein odottaa. Oletko ajatellut, miten paljon meidän elämässämme on odotusta? Lasta odotetaan 9 kuukautta, usein lapsen elämän alkamista sitäkin kauemmin. Lapset odottavat syntymäpäiviä, koulun alkamista, kavereiden tulemista. Nuoret odottavat rippikoulua, mopokorttia, täysi-ikäisyyttä, ammattia, puolisoa. Sitten odotetaan työpaikkaa, asuntoa, ehkä eläkkeelle pääsyä. Huomaatko, miten elämämme siivittää odottaminen? Silloin kun ihminen johdetaan erämaahan, hengelliseen erämaahan, autiomaahan, kuivuuteen, oudoille teille, niin silloin usein vaikeinta on odottaminen. Katolinen teologi Henry J.M. Nouwen kirjoitti odottaminen oppimisen kausi. Mitä pitempään odotamme, sitä enemmän kuulemme hänestä, jota odotamme. Yksi vaikeimpia asioita tässä odottamisessa on kohdata oma pimeys. Kohdata se, kun se odottaminen kestää ja kestää. Näet ympärilläsi vain toivottomuutta, vain pimeyttä. Vain sellaista, mikä näyttää, että tämä odottaminen ei pääty koskaan. Tällainen aika usein koettelee meitä editen, kun mitään ei tapahdu. Kun ratkaisua ei löydy, kun tuntuu, että tämä jatkuu vain päivästä toiseen, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen. Mutta näissä tilanteissa tyhjyydessä on tärkeää oppia katsomaan omaa pimeyttä, omaa sisällä olevaa tyhjyyttä, pahuutta. Tällainen ajattelee, kun Blaise Pascal sanoi, ihmisen suuruus on suurta sikäli, että hän tietää surkeutensa. Ihminenhän tekee elämänsä aikana monta matkaa. Ehkä tärkein matka on se matka omaan sisimpään. Nähdä oman elämän kivut, mustat aukot, pimeyden, kaikki se, mitä on vaikea kohdata. Totuuden kohtaaminen. Joona rukoili siellä kalan sisuksissa rukouksen, jossa hän lainaa ehkä 25-30 eri psalmia. On mielenkiintoista, millä sanalla tuo rukous alkaa. Se alkaa nimittäin sanalla ahdingossani. Siis ahdistus on ensimmäinen sana usein odotuksessa ja pimeydessä. Mutta tiedätkö, siinä odotuksessa ja pimeydessä kasvaa jotain uutta. Et voi talvella kurkistaa mullan alle, mutta tiedätkö, jotain uutta on tulossa. Se vaatii oman aikansa, luonnolla on omat lainalaisuudet. Me emme voi kiirehtiä ja nopeuttaa mitään. Sama asia on hengellisessä elämässä. Sama asia on erämaassa ja autiomaassa. Meidän on opittava odottamaan Jumalan aikatauluja. Tapahtumaasi käsitellään. Psalmissa sanotaan, odota Herraa, miksi murehdit, miksi olet minussa niin levoton. Odota Jumalaa, vielä saan häntä kiittää. Suomalainen kirjailija Eeva Tikka kirjoitti krookuksia, narsisseja, helmililjoja. Kun kerran roudassa säilyvät elävinä niiden sipulit, eikö myös minun ikävän rinnalla odotus ja ilo? Ajattele, kerran kukkii jotain uutta. Kerran Jumala luo jotain uutta. Ristin ja ylösnousumuksen välissä oli lankalauantai. Pimeä lauantai, jolloin Jeesus oli kuolleena haudassa. Opetuslasten usko oli myös mennyt. He eivät odottaneet enää mitään. Tuli 3. päivä Jeesuksen ylösnousumus. Odotus muuttui näkemiseksi. Tässä on mahtava sanoma myös ihmiselle, joka on oman elämänsä autiomaassa odottamassa. Näkee vain pimeyttä, niin kerran odotus muuttuu näkemiseksi.